Ja nyt on aika esitellä Laura Voutilainen. Tosi hieno. Sua on varmaan yritetty iskeä aika monella eri tyylillä, eikö ookki? No joo, kyllä. Onks kukaan ikinä sanonut sulle, että hei baby, sulla on tosi hyvä nimi? No ei sitä. Ei. Sitä ei ole kukaan sanonut. Nyt sanottiin, koska me ollaan tän koko kuvaustiimin kanssa otettu sun etu- ja sukunimi ja vähän sekoitettu niiden kirjainten paikka. Me ollaan saatu uusia lauseita ja niitä on aika pitkä litania.
lue tosta ne, mitkä sä kehtaat. Jaha, jaha. Valion reilu nauta. Olavi tuli nauraen. Antoi revaa luulin. Rivoilu lataa unen. Ja tuu Iiro naman alle. Siitä mä tykkään itse. Mut itse asiassa mulla on pari omaa lempparia. Nää mä oon keksinyt ihan itse sun nimestä. Eli laulava nuor neiti ja nuori vaalea lintu. Wow. Saanko kysyä sulta semmosen kysymyksen, mitä kukaan ei varmaan ikinä kysynyt sulta? Joo, siitä vaan. Mitä mieltä sä oot nenäliinoista? No joo, no. En mä tiedäkään. Totta noin. Sä et ole varmaan ikinä tullut ajatelleeksi, että nämä on aika hauskoja kavereita ja eläväisiäkin. No en oo. Mä näytän sulle. Haluaisitko vähän musiikkia vielä? Kyllä, musiikkia maestro. Hyvä. Kiitos. Laura Voutilainen. Tää oli 90-luku ja nyt mä halusin viedä sut 50-luvulle. Voisitko käydä vaihtaa jotain sopivampaa päälle? Okei, sopii mulle. Hyvä, mutta tuu pian takas. Joo. Laura on saanut niin monen fanin pään pyörälle. Ja nyt mun on tasapuolisuuden nimissä vähän pyöritettävä Laurankin päätä. Moi. Tulit just hyvin, mä tarvitsen sun apua tässä tempussa. Aha, selvä. Onks toi joku pienoisröntgen? Parempaa. Aha. Eli astu sisälle. Onks tää radioaktiivinen? Parempaa. Ja twistiä! Kiitoksia Laura, että sä pääsit tulemaan tähän ohjelmaan.
Kiitti. Laura Voutilainen.